Mä oon Katri Koppana ja 24-vuotias. Tällä hetkellä mä työskentelen S-Market Hervannassa. Mä oon opiskellut Tredussa merkonomiksen 3 vuotta ja sitten saman 3 vuotta Hamkissa tradenomiksi. Kyllä se vaan vaikuttaa, että hakee sille samalle alalle töihin, mitä on opiskellutkin. Joo, uskon olevan niistä hyötyä. Esimerkiksi meillä tuossa S-Market Hervannassa on palvelutiski ja siellä on hyvä vahvuus, jos on käynyt vaikka kokin ammattitutkinnon. Etupäässä varmaan vuorovaikutustaitoja ja sitten kaikki mun omat vahvuudet on vaan kehittynyt ja ne kehittyy joka päivä. Joo, kyllä mä kannustan. Pirkanmaan osuuskauppa on mitä mainioin työnantaja ja siellä on erittäin hyvät edut ja hyvä työyhteisö.